Aa, kyllä mä olikin näin lähellä tässä. Tässä kautta mä nyt pääsen tonne. Olisin päässyt wow, sivukujiakin pitkin varmaan, mutta... Tää on tämmöstä pientä maisemaailua. Tosta me varmaan päästään alas. Tää varmaan pääty kauhean hyvin. Voi herra jestas. Nyt kaiken maailman tötteröt siinä alla, niin mennä päästä ajamaan. No, mitä tää nyt viettää tää auto? Come on. Siitä nytten niin. No joopa joo. Noi. Pientä vaikeuksien kautta voitto. Okei, täällä kunnon rekka hei. Nice. Pakko painaa tööttiä siellä tietenkin. Näistä kuuluu oikein sellainen miehekäs ääni. Noi, sit. No. Se mä pääsen. Jaa. When we have him blocked in, we take down the escort and make off with the prisoner. Why don't we just kill the fucker there and then? That's probably what Derek would have told you to do in his smacked out state. Problem is, he's the first one they'd talk to if that happened. We gotta make this look like a prison break. Great! They're leaving the old cop shop now. Should be at the Booth Tunnel soon. Okei, me naamioidaankin tää nyt niinku vankilapauks. Siitä oli pakko töitä kuunnella. Kus pitkä matka meillä sinne on. Toivottavasti ei kovin pitkä. Harvoja tilanteita meinaa, kun ajellaan tehtävän aikana Nikolla itekseen. Musta aina tuntuu, että täällä on kyllä joku kyydessä. Vai onko se vain minun luuloharha? Mä tykkään kyllä siitä, että niin kuin on tossa joku, niin mun ei aina itse tarvi höpötellä niin paljon kaiken maailman shaisse. Tohon noin. No mutta oliko siinä käsiase? I'm in position, Peggy. All right, man, we're coming to you. Take out the escort, but keep Derek's pal alive. What's this jerk think he's doing? Hey Mitch, can you find out what this guy's up to? Okay. Hey buddy, we're gonna need you to move this thing. Voiks mä vetää muuten singolla? En mä niinku, vähän niinku uskaltais. Ui soo, että nousu tohon lähellä oleva auto. Häh? Kuka on mitä? Oi, se homma autokin räjähti. En mä huomannut, että se sitten tulee. No niin, uusi tää yritys. Katsotaas, miten tää nyt menis. Mä rupesin taas tykittämään tästä näin, niin... Nyt ei osu tohon lähellä olevaa autoa. Otsit siitä kyllä lähti räjähtelee. Ammutaan nyt sekin siitä. Okei, tota mä ei... Noi. Joo. Auto. Kuhan tässä ei nyt räjähdä mikään vieressä. Tosta noin. Okei, hyvä, että mä tapa päkiä tuossa vielä, niin tää epäonnistuu sillä lailla tää tehtävä sitten. No niin. Tuut sä kyytiin tänne vai? Okei, eli nyt on lupa saada poliisit pois perästä. Olemme siinä ennenkin onnistuttu. Mikäs tolla oli? Se joku mummeli vetänyt jotkut ihme kohtauksia ja jäänyt siihen vähän jäykistyneenä.
Voisko tää olla näin helppo, että mennä? Ei voi. No voiko? Mulla on tässä. Tuleeko se olla takaa, poliisi? Tulee, totta kai. Kyllä mä menisin vetää suoraan sitä päin. Okei, nyt rupeaa mennä ahtaaks. Nyt rupeaa mennä kyllä tosi ahtaaks. Okei, te vedätte ihan omiakin matalaksi. Se on varmaan ihan ok teidän tota vuodessa, mikä se on. Yksikössä tai jotain. Paljon meillä on 3 tähteä. Itse meni meillä on noin armorikki siinä sitten. Kun meni kuolemaan. Oh, kyllä me ilmakin pärjätään. Vähän aikaa kruisalla, niin saadaan noin pois perästä. Oho, noin. Tää pois on vielä suoraan poliisi tietysti tässä perässä. Mutta ne ei nyt ollut selvästikään kuunnellut poliisiradio kauhean aktiivisesti. Ei ymmärtänyt, että meikäläiset täällä on vankilapakoa harrastelemassa. Mutta kus pitkälti tätäkin matkaa nyt sitten oikein on. Nää ei jostain syystä nyt juttuja toisillensa. Tunnelma on kireä. Kireä ja kaikki on hiljaa, keskittyy hommiinsa. Mut sitten niin olla kyllä mitään hommaa. Tuo takana nehän voi vaan istuskella ja katsella maisemia kovinkin tyytyväisenä. Jos kuinka pitkä matka meillä oikeesti on. No ei oo kauhean pitkä. Herra laiska ei nyt oja iskee eikä jaksa leikata tätä matkaa nyt sentään pois. Mut oliko jopa ensimmäinen kuolema tehtävän aikana, tämän pelailun tuota aikana, niin enpä nyt muista. Voisiko olla näin? Mä tuosta läpi vaan. Okei, there's a car. You're not free yet, asshole. Get in that car. All right, Nico. Now that we lost him, we gotta go out to the cliffs in Leftwood. Okei. Nytkö te saisitte keskusteltua ehkä? Antaa palaa. The cliffs of Leftwood, then. Is there a boat coming or something? Where am I going? You're going to a faraway place, my friend. Damn right! Somewhere the cops will never find me. Nobody's gonna find you where you're going, friend. Shit! I don't even know who sent you guys. Who do I got to thank for springing me from the joint? We're doing this on behalf of an old acquaintance of yours. I knew I wasn't forgotten about. I knew that no matter how long I rotted in there, people on the outside world still remember me. People remember you, all right. You're at the front of certain people's minds. Well, who is it? Not Julia. She stopped writing and coming on visiting days, but I could tell she was still thinking of me. I knew it. You'll find out who it was when we get there. In the meantime, shut the hell up, buddy. All right, friend. Thank you. No ei olisi tarvinnut lopettaa keskustelua. Okei, kaverille ei kyllä minkään muusta hajuakaan siitä, että tässähän ei todellakaan kyse ole mistään kiitollisuudesta tai mistään sellaisesta. Nimenomaan kostosta on nyt kyse. Ah, niin tänne täällä pitikin mennä. No niin, sitten kyllä katsotaan, että teillä auto lapasesta. Täällä on vähän hankalempaa maastoa ajaa. Out you come, old boy! The cliffs! The sea air! I really am free! I could cry! You've made me a happy man, boys. Now it's time to tell me who asked you to do this. Derek McCreary. He's my brother.
Derek? But he ratted me out. He's the reason I ended up in that place to start with, the spineless... So you thought you'd talk about him? He's my brother, and guys like you are killing him. Nico, get ready, dear old Aiden. Kill Aiden. Tuleeks tähän mitään niinku... sitä sellaista kill screen hommelia? Niin, no se on kyllä varmaan ihan totta, että tuskipa kukaan halusi tossa vaiheessa kuolla. Ups. Hei, meille maksettiin tosta 7500. Soitaanko me Derekille ja ilmoitetaan NS ilouutiset. Aiden is dead. That's the end of a chapter. I can close the book on a whole lot of my past now, Nico. Thanks. Maybe a clean break is in order. A fresh beginning. Good luck to you. Okei, me menettiin sitä näköjään todellakin, että se oli viimeinen duuni sille. Me voitais nyt käppäillä sitten... Mä en osaa taas päättää, kummalle me mentäis. Tuossa toi toinenkin McReary. Ehkä me mennään sinne. Nähdään perillä. This is a voice from your past, Nico. Can you guess who it is? Florian? That's not my name! Bernie, what can I do for you? I need you to come around to my place, Nico. Please, come soon! Bernie soittelee. Emme vielä mennä Bernille. Mä pystytään alkuperäisessä suunnitelmassa. Me mennään. Etkö kummalle mä äsken sanoin, että mulla on menossa niin McReadyn veljekselle. So I hear you found the big bad monster you were on. Bernie Crane, the Muscle Mary? Come on. Fuck you. You think I wouldn't have fingered him in a second if he was your guy? You could have told me he was here. I'm helping you find the man you're after. I'm not some B-Unite old boyfriend, brothers. Look, I was in the office. I know it gets low. I know what it feels like to get close to a man. I'm sure you do, but you said you'd help me. I've already helped you, but I'll help you again. Wait for me to be in touch. No okei, okay. No niin nyt saatiin tietää mitä sillä wallpaperilla oli meillä asiaa, mutta ei nyt ainakaan vielä mitään sen kummempaa muuta kuin että ilmeisesti meidän tarvii odotella, että hän ottaa meihin taas yhteyttä. Mut me jatketaan matkaa nyt Kerryn tykö. Oh, there he is. The sophisticated European. I don't know about that. So, how are you? All right, yeah. Cage! Don't stand there talking to him on the doorstep. Ask him in. Oh, come in. Ma, you remember the boy's friend Nico? How are you? Good, and you? Put it like this. My boys are out of control. My daughter can't find a man, and my husband is in hell. I'm thinking God moves in mysterious ways. Oh, that's mother for you. Always a joy. Nico! You made it, huh? Well, I'll leave you to your men's talk. I hope you impress each other. Hey, look at me. Yeah. Yeah. I thought so. You'll do fine. Fine at what? Some gimp work for the Pegorinos. I owed them. Oh, please. I do it myself, but I think I'm being watched by the cops. Someone. I think I'm about to get pinched again. Shit, really? Yeah, it's happened before. I keep seeing the same car watching. All it means is someone's been speaking, we just have to find out who and make them stop. In the meantime, I'll chill things out for a bit. So, I need your help. Okay. Attaboy. Come on, got something to show you. Now, Pegorino's a funny guy. Seems like his main motivation is putting his Guernsey crew on par with the five old families. Ancelotti's being the weakest, he's decided to stir shit up for him. Now the Ancelotti's have an uneasy alliance with some Albanians. They use them as hitmen, thugs, bullies. I know the type. Much like Jimmy DeGuido uses us. So, what you're gonna do is disguise yourself as an Albanian
and then go whack Frankie Garone, an Ancelotti longtime capo. Sure. Which Albanian? This one. Okei. Eli nyt ei tätä albanialaista kaveria, joka oli pakastimessa. Ja me tarvitaan pyörä. Oho. Joten sieltähän meille löytyy. Ja ilmeisesti kerryä on nyt seurattu. Se ei viitti itse tehdä nyt mitään. Että se joutuisi takaisin linnaa. Ja ymmärrettävää. Niin sen takia sen tarvii nyt pysytellä poissa kadulta. Ja Niko saa hoitaa homma. Tämä käy kyllä meillä. Eli multa olisi voitu käydä asekaupassa. Tuohon pitkälti tätä matkaa taas on. Hetkonen muuten, eikö asekauppa ollut tässä? Niinhän se taas ehkä olla. Jos mä nyt muistan oikein. Täällä kulmilla. Joo, pitää ottaa armorit meille kuntoon. Armorit kuntoon ja sitten ajellaan tonne perille. Niin, mestoilla ruvetaan olemaan. Tuohon parkkiin ja katsotaas mikä oli homman nimi. Fucking sneaky scumbag! Tony Black didn't do nothing to nobody who didn't deserve it! What the fuck? We're going to the mattresses for sure! Kova jätkä lähti liikkeelle ilman, että oli kädet edes kaasulla. Take out Frankie Garone. Oho, nyt se meni eri kohdasta, mistä minä. Ei se mitään. Kyllä nyt tarvii mennä täältä. Noin, heläkatti. Oi, saakeli. Okei, no niin, löydettiin ihan se. Siellä se vilahti. Älä nyt hyppää hyvänen aika alle, saakeli. Hei. Noni. Missä se menee? Siinä se menee. Tää menee nyt ehkä huonoutta mitä ikinä tää tehtävä mulla nyt tällä hetkellä, mutta ei se mitään. Aha. Okei, ja taas kun musahtaa. Haluaisin ampua sen renkat. Wow. Oho! Kauheen boostin se sai, mitä hittoa. Ihan älytön vauhti. Missä se nyt jo menee? Tuolla, no niin. Nytkin mä muistaisin, että mä olisin hoidellut tää aikaisemmin jo paljon. Paljon nopeammin, ilman että me oltais edes ehditty mikään tunneliajalle. Melkoinen pujottelija, kyllä. Jaa, on mä siltä renkaa jo ampunutkin. Nyt ehkä ammuin toisenkin. Mä en tiedä miksi mä voitan nyt vaan ammuskaa sen moottoripyörää koko ajan. Mä jostain syystä halus ampua sitä suoraan. Jostain syystä toivon, että se rätkä sitten jos tulee. Se ois komea lähtö sille. No nyt on molemmat renkaat ajalla kyllä. Oho. Ei lähtenyt hyppää. Come on, kuinka paljon se sun pyöräs kestää osumaan? Ei hittu, mä tapon sen nyt tällä. No, ei voi mitään. Steviltä. Mikäs toi on? Eikö niitä Steve oli nyt se tyyppi, jolta me saadaan niitä autoja. Oho! Ja me soitetaan kerrylle saman tien. Frankie Garone sleeping with the fishes. Anyone who saw us is going to describe the Albanian you got on ice. Nice work. Real nice. I'll let Jimmy P know about that. I'll cut in on anything he throws my way. I don't know how long I'm gonna be outside, though. I feel like the cops might knock down Ma's door any moment. Take me to the pen. Good luck with that, Jerry. Look after my family if I go inside. Okei, no se on kyllä ihan tosissaan nyt sen suhteen, että
poliisit olisi sitä kohta nappaamassa. Niin, tää Steve antaa näitä kuvia näistä autoista. Mistä ne löytyy, ja sitten me käydään toimittelemaan niitä. Mutta tosiaan, niin kuin mä täysin sanoin jossain vaiheessa jo, niin tota me ei kuvailla sitten tänne YouTubeen. Mutta varmaan sen striimailen tai sitten pelailen itekseni ihan fiiliksen mukaan, miten nyt sattuukin menemään. Hetkone. Mä rupesin katsoa, että pääseekö tonne, mutta ei tonne nyt taida päästä. Francis. Nico, I need you to meet me on Castle Drive. Francis McReary. Katsotaan, voidaanko me soittaa Francis McRearylle. Whoever I will. No ei voida. Eli siellä odottaa sitten taas lisätehtävää, mutta ne odottaa meitä sitten vasta seuraavalla kertaa. Heitä niinku se kypärä pois, me nähdään sun kauniit kasvosi. Noin. Hyvä. Eipä siinä. Mä oon miettinyt, miten mä lopettaisin nykyään nämä videot. Mä haluan aina muistuttaa, että käykää liittymässä mun Discordiin. Linkki löytyy todennäköisesti videokuvauksesta. Come on. I was beginning to hope you were dead. You up to anything? Want to do something? Okay. Of course. I'll be there in an hour. Okay. Mä lähden Katen kanssa treffeille, joten meikä kiittää nyt seurasta. Muistakaa tilata kanava. Katselkaa tuolta lisää videoita. Jättäkää peukkuu ja kommenttia. Ja me nähdään seuraavalla kertaa, joten se on moro.